Kyseessä urosten toinen alkuerä, 4 parasta välieriä. Sopii sulle. Joo, mulla onks tää sopii? Onks tää värit sopii? Sopii. Kyllä mun mielestä sopii. Koirat voidaan kopittaa. Värit sopii. Mä voisin ottaa nyt tämmösen. Ymmärrätkö sä näitten viennittäistä? Mulla on tekee jotain kokeilua. Laitetaan tänne mahaksi. Sen mahaan. Vai onko tää noin hyvä nimitys? Voi olla. Ensi lähtö on tyttö. Onko mikä? Missä ne tytöt on? Näin on kopeissa. Urosten toinen alkuerä, 4 parasta välieriä ja 5. lähtö. Aurika edelleen halliin virtainen rapaa-aluetta, kun ollaan liikkeellä. Liikutaan suorittaa vähän lähtenyt. Sitten tullaan katsomaan paljon. Suunnataan takana. Viikartiota. Sitten katsotaan 2-1-3. Katsotaan yksilöllä. Katsotaan Mm-hmm.